Olkaa siellä. Olkaa siellä. Mitä? Miksei mitään näy? Miksei mitään näy? Mitä tapahtuu? Mä sanoin. Ne näkyy täällä, koska me ei olla juostu tän. Tai niinku, jos me oltais tuossa 50 metrin päässä, niin nehän rendais vasta. Kiitos Fortnite. JJ-tipit 13 euroa ja 37 senttiä. Onneksi olkoon ja sulla on hyvä taka.